Kuhahan on monelle suomalaiselle tuttu kala, varsinkin vetouistelupuolelta. Nyt me kokeillaan, miten sitä saadaan myös jigillä. Eiköhän lähdetä jigaamaan. No niin Antti, katsotaan nyt, että millä välineistöllä me tänään kalastetaan. Joo, miten sun vapaa-valinnat on, Peter? Minkälaisella vavalla sä tykkäät kuhajikata? No mä oon käyttänyt kyllä aika kevyitä välineitä, että 6-7 jalkaisia keppejä ihan sen takia, että kun siinä tulee paljon heitettyä, niin siinä selkä kyllä kipeytyy, jos siinä on pidemmät vavat. Mitäs vavan jäykkyys? Että sä puhut vähän kevyemmistä välineistä. Mulla on taas ollut se, että mä tykkään kalastaa vähän jäntevämmillä, ehkä pikkasen jäykemmillä vavoilla. Mikä se sun suosikkis oikein? Semmoinen toimiva paketti. No ne menee kyllä vähän makuasioiksi sitten, mutta jos heitetään vaikka 7 grammasta jikipäätä, niin ei se saisi liian jäykkä se vapa olla. Kyllä silloin sit menee se tunnokkuus kokonaan pois. Että jos sitten kalastetaan 10-15 grammasilla vähän syvemmissä paikoissa, niin sitä se saa kyllä olla jäykempi. Eli puhutaan semmoista vapaa-luokkia ja viehepainoja, niin olisiko se semmoinen aika lähellä, että puhutaan 10-30 grammaa jäykkyisestä vavasta, niin se olisi aika lähellä. Se on aika hyvä. Se on vähän kärkitoiminen ehkä. Vai? Yleispätevä, saa olla kärkitoiminenkin. Se on niin kuin pääasia, että se vapa ei ole liian pitkä. Sen takia tosiaan, että siinä kipeytyy selkä ja sitten se saa olla nopea, että siinä kun tekee sen vastaiskun, niin sen pystyy nopeasti tekemään sitten. Pitkällä vavalla se kestää huomattavasti kauemmin, kun se on painavampi ja siinä tulee noin muut puitteet, sit, jotka ei sovellu siihen kalastukseen. Joo. Sulla on siinä pussissa taitaa olla joku vapaa. No tässä on yksi semmonen, mitä minä voisin kyllä suositella hyvänä jigikeppinä, että tää on 7-jalkainen, tässä on tarpeeksi voimaa vastaiskuihin ja tällä on hyvä heittää kevyitä 7-10 grammasia päitä. Joo. Et siinä on tosiaan ne tärkeimmät edellytykset. Ja minkälaisella kelalla sä oot tottunut kalastaa kuhaa? No sehän kelahan pitäisi olla semmoinen, että se sopii tähän vapaa hyvin, että se ei saa olla liian painava. Sitten hävii se tasapaino siitä yhdistelmästä muuten. No tää edustaa just sitä kokoa, mikä sanotaan, että isompi se ei saa olla enää. Joo, tollainen tai pikkusen pieni. Joo, tässä on se hyvä puoli, että tässä on iso puole. Eli sitten se purkautuu se siima siinä heitossa paremmin, se lentää paljon pidemmälle. Joo. Siitä on taas tuulessa sit suuria etuja. Että jos käyttää pienempää kelaa, niin siinä on vähemmän siimaa, niin se on ehkä semmoiseen tyyneen sitten parempi. Pienemmässä puolessa, lyhyempi puolella, niin me aika helposti kierteellekin. No menee kyllä, joo. Se on siima niin sanotusti lyhytikäisempi siinä, että sitä joutuu vaihtaa useammin ja kaikkea semmoista. Tuo kela on takajarrullinen, onko sulla niin henkilökohtaisesti merkitystä, että onko se taka- vai etujarrullinen se lokilla? No se on makuasia, se on niin kuin pääasia, että oppii käyttää sitä kelaansa, että tietää mistä sä lähdet sitä säätämään. Joo. Onko se sitten tässä vai täällä näin. Joo. Se on kaikista tärkeintä, että kun sulla on kala kiinni, sä pystyt mahdollisimman nopeasti sen tilanteen mukaan sitten säätää sitä jarrua siihen suuntaan, mihin pitää siinä tilanteessa. Mitäs nyt kun mulla on tuo lampassedööri hyrräkela itsellä, niin saaks mä kalaa ollenkaan, kun se kalasta tavokelalla? Se on kyllä mielenkiintoista nähdä, että miten siinä käy. Että katsotaan. Joo. Vaikuttaako kalastussyvyys siimavalintaan sulla yhtään? No vaikuttaa se tosi. Se vaikuttaa oleellisesti sille, että silloin kun mennään syksyllä, mennään syvempiin vesiin ja puhutaan 5-20 metrin siltä osa-alueelta, niin silloin jos mulla on 5 vapaa mukana, niin jokaisessa on kuitusiima. Eli käytännössä mä en käytä monofiilia lainkaan syksyllä. Joo, eli se on niin kuin kevätsiimana sulla. On kevät, alkukesän siima. Joo, aivan. Se on just noin. Siinä tulee yksinkertaisesti semmoiset asiat esiin, että monofiili kun venyy,
se venyvyys on 8–17% ja kuitusiimahan ei veny ollenkaan. Ongitaan syvältä, ei tule mitään tuntumaa taas, jos se siima venyy. Ja kuitusiima antaa heti palautteen ihan tänne käsivarteen asti. Että se sit vastaisku ei veny ollenkaan ja kala on kiinni. Tässä meillä nyt on tämmöinen suhteellisen keltainen fireline, joka näkyy tosi hyvin vedessä. Ja näet koko aika, että missä se osuu veden pintaan se siima. Ja silloin kun mennään siinä igauksessa sille tasolle, että siellä on tosi paljon käytössiä vesillä, niin sitä siimaa aletaan niin sanotusti lukemaan, että kun se siima heilahtaa siellä, niin se tarkoittaa, että siellä on kala. Mutta jos sun siima on niin sanotusti pussilla esimerkiksi tuulen takia, niin sä et tunne sitä tärppiä vavan kärjessä ollenkaan, jolloin se pieni siiman heilahdus ja värillinen siima auttaa siinä, niin sä pystyt tekemään vastaiskun ja sä tartutat sen kalan. Mutta siinä alkuvaiheessa, sanotaan kun joku menee ensimmäistä kertaa jigaamaan, esimerkiksi tavallisella monofiilisiimalla, joka ei ole värillinen, niin he eivät ymmärrä sitä ollenkaan, että siellä ylipäätään edes käy kala nappaamassa. Mutta kun laitetaan värillinen siima ja tarkastellaan sitä vedenpinnassa tapahtuvaa liikettä siiman kanssa, vastaisku kala onkin kiinni. Joo. Eli karkeasti nyt sitten käytettäisiin, niin tuossa on fajola, niin minkäs paksusta toi on? No 0,17 on hyvä lähtökohta, että se kestää sitten hauetkin aika hyvin vetää vielä. Että tietysti mitä ohuempaa käyttää, sitä parempia siimapituuksia päästään, mutta kyllä niitä sitten meneekin, että hauki katkaisee semmoisen ohuemman fireline kuitusiimankin kyllä ihan varmasti, jos ja monofiilissa sitten on paksumpaa pikkasen siima. No joo, 0,25–0,30 on semmoinen, mitä me ollaan käytetty ja silloin pärjännyt ihan hyvin. Siihen värilliseen siimaan voi sitten laittaa vaikka 1,5 metrin hieman paksumman perukkeen. Monofiilisiima tietenkin. Niin se auttaa sitä tilannetta kyllä myös. Joo. Mä oon itse käyttänyt monofiiliä, niin mä oon käyttänyt vähän ehkä niin jäykempää siimaa ja en ehkä niin taipuisaa just sen takia, että se kestäisi paremmin. Ja onko sulla itsellä, miten tykkäät se kalastaa pehmeällä monofiilisiimalla vai vähän jäykemmällä? Onko siinä väliä sitten näin? No sanotaan, että mä kalastasin jäykällä mieluusti, mutta siinä on sitten sitä muistia niin paljon helposti, että se purkautuu semmoiselle sökkyrälle sinne veden pintaan usein. Niin, kun mä kalastankin se lampassitörillä mulle. Niin, aivan. Joo. No se nähdään vielä, miten siinä käy. Että tietysti nämä avokelan miehet on vähän eri asemassa, mutta katsotaan tosiaan, miten käy. Joo. Minkälaista ikipäätä sä tykkäät käyttää, kun kalastetaan matalasta näin keväällä? No joo, tässä on hyvä esimerkki siitä 7-grammanen pää, missä on vahva koukku, ei kuitenkaan liian vahva, että tää tartuttaa kalan. Jos se on liian paksulankainen, se vaan rosahtaa siitä huulesta silloin ja jää tärpiksi oikeastaan. Me ollaan itse valettu sitten semmosia päitä, missä on niin sanotusti laajempi kita, että se aukeaa näin ja ohut lankasena vielä kuitenkin. Se tartuttaa sitten se kalan ja pysyy paremmin kiinni. Tuohon olisi kuitenkin tarkoitus saada mahtuu 4 tuuman jiki sopivasti. No kyllä se tähän saadaan. Että tästä kun otetaan tämmöinen tyypillinen kevätväri, se laitetaan koukkuun silleen, että luonnollisesti täältä sojotetaan sitä tänne sisälle ja vedetään aikaisessa vaiheessa se pois sieltä näin, että saadaan sen niin sanotusti vähän niin kuin virtaviivaiseksi tai sillä tavalla. Sulla on nyt mä huomasin toi sirppi alaspäin. Tuostahan paljon keskusteltu, että pitääkö se olla alaspäin vai ylöspäin. No mä oon aina käyttänyt sitä niin kuin alaspäin. Että silloin kun se on ylöspäin, niin tuntuu, että se menee helpommin sitten taas tähän näin kiinni. Ja koukku kiinni. Useinhan näkee, että toi pyrstö on laitettu ihan ihmeellisesti, että se on niin jotenkin lailla, että mitä mäkin olen kattonut paljon porukan kanssa kalassa, ne jättää sen tavallaan niin kuin puoleen väliin. No se on semmoinen aloittelijan virhe, eli se on vähän niin kuin laittaa sitten matoa koukkuun, eli he vetää sitten sen tänne liian pitkälle. Sitten yritetään laittaa sitä, sitten loppuu tila tästä näin. Ja yleensä se on vähän niin kuin tän näköinen. Noita mä oon kanssa nähnyt usein. Just. Eli pelimiehet melkein erottaa silleen, että ne ei ole näin. Sitten semmoisia muutamia hyviä juttuja, mitä tästä
yleensä voi lukea tästä itse pyrstöstä. Jos sulla heiton jälkeen tulee tämmöinen paketti sieltä takaisin ja sulla on ollut jonkinasteinen tärppi, niin siinä on ollut yleensä varmasti kala silloin, kun on pyrstö vielä alaspäin. Joo. Kala on ottanut siihen jollain tavalla sille, että se on osunut ensin siihen pyrstöön, se on mennyt tästä läpi ja sitten se koukun väkänen ei ole osunut sinne kalan leukaan asti tai suupieleen. Silloin se jää tärpiksi. Joo. Niitä aina välillä sattuu. Näin, tekijämiehellekin. Kyllä, varmaan. Ambassadör-miehellekin. Kyllä, täytyy tunnustaa. Näin on tullut käyty. No kuhahan vaeltaa täältä valkoisen veden alueelta tänne keltaiselle vedelle lahukoihin ja sitä löytää kyllä parhaiten ihan tuolta rakkolevän seasta ja kivikoista ja tommosista paikoista, missä on vain suojaisia paikkoja ja matala vesi, että 3-4 metrin vettä, niin sieltä on hyvä lähteä hakemaan. No, kun lähdetään tuntemattomille vesille, niin kaikista tärkein on tämä, eli merikortti. Ja toiseksi veneessä saa olla sitten luota, joka näyttää ne syvyydet sieltä. Niitä kahta kun lähtee sitten käyttää hyväksi siinä, niin varmasti löytää tuntemattomilta vesiltäkin semmoisia paikkoja, mistä löytyy kuhaa. Mutta merikortti on kaiken perusta. No mä etin sieltä keltaista vettä, katon missä siellä on rinteitä, missä on syvä vesi, mistä mahdollisesti löytyy matalaa lämmintä vettä ja pohjan epätasaisuuksia, jotka sitten haetaan luotaimella sieltä. Merikortti on niinku semmoinen, millä mennään sinne lähelle. Sen jälkeen käytetään hyväksi luotainta ja etsitään sieltä semmoisia pohjan epätasaisuuksia ja lämmintä vettä ja sieltä se kala sitten löytyy. Pakkoja ja joskus riittää pelkkä pohjan epätasaisuuskin. Saa olla kovaa, mielellään kivikkoa. Savipohjalta harvemmin löytää sitä kuhaa. Mutta ylipäätään lähdetään siitä, että siellä luotaimessa pitäisi nousta vähän se profiili sieltä ja siellä ne kalat sitten on. No kuhalle se veden lämpöisyys on tärkeää, mutta ei ehkä ihan niin tärkeää kuin esimerkiksi taimenelle ja hauelle. Kaikista tärkeintä on hakea sitä oikeista paikoista, eli kivikoista, rakkolevästä. Niissä paikoissa luonnollisesti se vesi lämpenee muutenkin nopeammin kuin syvän veden lähellä. Et lämpötila on mukana siinä kuvioissa, mutta ei ehkä niin oleellinen tekijä kuin joissain muissa kalastusmuodoissa. Kuhahan on suojaväriltään jo semmoinen kala, että se viihtyy pohjan tuntumassa ja tulee ainoastaan niin kuin syönnökselle sit siihen väliveteen. Että suurimman osan vuodesta kuha kuitenkin oleilee pohjan tuntumassa, jolloin jigi on ylivoimaisesti paras väline sen tavoittamiseen. Laiturin kärkeen pääsin nykäseen, niin nätti kuha Antillakin. Vaihtaa ihan hyvin. Kyllä se tuntee noin Peterin nämä ottipaikat näköjään. Syksyllä haetaan kuhaa sitten ihan täysin eri paikoista, että mennään syvän veden lähelle ja rinteisiin ja voi sanoa ahven pakoillekin sitten, kunhan ei mennä liian ulos, että pysytään sen sisäsaariston suojassa, että sieltä etsitään sitä 10-15 metrin vettä, että missä se vesi lämpenee paljon ja pysyy kauan lämpimänä siellä pohjassa, että pintavesi ja matalat lahukat, nehän kylmenee ensimmäisenä, että ei ne kalat siellä viihdy enää silloin. Luotain on tärkeä, mutta ei läheskään niin suuressa roolissa kuin keväällä, että syksyllä, jos tuntee vähänkin vesiä, niin merikortilla pärjää jo silloin ja katsoo, missä on valkoista vettä siellä saariston suojassa kuitenkin, niin sieltä ne kalat silloin löytyy. Tämä on tämmöistä käsiala hommaa. Sitten se monesti vielä tappaa kiinni ihan tuossa veneen vieressä yhdellä kierroksella. Puoli kierrosta tämmöistä pientä nykimistä. Pam. Mutta ei tällä heitolla.
Kun mä oon heittänyt jigin veteen, odotan, että se vajoo sinne pohjaan. Sen jälkeen mä alan tarkkailemaan sitä itse siimaa, että mitä siinä tapahtuu. Kelataan, jigi vajoo pohjaan, siima löystyy, taas kelataan. Jos ennen kuin se vajoo sinne pohjaan, siinä siimassa tapahtuu jonkinasteinen tai joku heilahdus ylipäätään, niin se on yleensä aina kala. Ja siihen pitää yrittää reagoida jollain tavalla. Ja silloin yleensä vedetään vastaisku. Jos osataan, niin kelataan jopa samaan aikaan vähän, niin silloin tartutetaan se kala nimenomaan siiman lukemisella. Muuten sitä ei pysty tartuttaa ollenkaan, jos sitä siimaa ei seurata. No, heitto suoritetaan, sanka kiinni. Sen jälkeen odotetaan, kunnes siima löystyy. Eli niin kauan kun jigi vajoo sinne pohjaan, niin siima pysyy koko ajan kireellä. Kun jigi on pohjassa, siima menee sitten semmoiselle pussille, jonka jälkeen voidaan aloittaa kelaamaan. Kelataan muutama kierros, katsotaan, siima löystyy, aha, se on pohjassa taas, ja taas kelataan muutama kierros. Ja sillä tavalla luetaan sitä siimaa ja samalla pohjan muotoa, että mitä siellä tapahtuu. Pystyy hyvin sitten, kun harjaantuu tuohon asiaan, niin katsomaan, että ahaa, nyt se nousee se pakka siitä vähän ylöspäin, että se vajoamisaika muuttuu siitä silloin. Silloin se luonne muuttuu siinä paikassa. Kun jigi lähtee uudestaan laskee sen penkan jälkeen, niin silloin yleensä voidaan odottaa sitä kalatärppiä sitten. Kelaaminen aloittaa sillä tavalla, että suoritetaan 3-4 kammen liikettä. Ja sitten annetaan se jigin vajo pohjaa uudestaan, taas sitten 2 liikettä, ehkä 5 väliä. Eli muutetaan sitä rytmiä koko ajan. Silloin on erilaisia pomppuja silloin siellä pohjassa ja se herättää sitten kalan kiinnostusta siihen iskuun, että kun se liikkuu vähän niin kuin, ettei se ole liian symmetrinen se liike. Että siinä tapahtuu semmoisia pieniä poukkoiluja ja tämmöisiä, niin sitten se kala kyllä nappaa siihen. Vavan asento sinällään on semmoinen asia, joka jokaiselle on sitten taas se oma mielipide, tai kuka oppii kalastaa milläkin tyylillä. Mä käytän sitä silleen, että mä pidän sitä suhteellisen lähellä vedenpintaa ja sillä tavalla, että se siima ja vavan välinen kulma ei muodostu suureksi. Eli se on niin kuin melkein voi sanoa, että vedän sitä niin sanotusti päikseen sieltä silleen pienellä kulmalla vaan, jolloin se vastaisku on mahdollisimman nopea ja se vapa ei ehdi vaikuttaa siihen liikaa. Jos siinä on oikein jyrkkä kulma, niin kala ei tartu silloin niin hyvin vaan. Se on todettu monta kertaa. No, koukut kannattaa kyllä aina pitää terävänä, että jonkinlainen viila tai timantti pitää olla aina mukana veneessä. Että jigipää kun osuu vähänkin sinne kiveen, niin siitä kärjestä huomaa heti, että se hivenen tylsyy. Sitten viilaa sitä vaan pikkusen altapäin ja se on iskussa taas uudestaan. No, siima on vähintään yhtä tärkeä kuin tämä koukku tässä, että siima osuu tosi usein kiviin siellä veden alla ja sitä ei heti huomaakaan, mutta kun kokeilee käsillä sitä siiman pintaa, niin se rispaantuu siitä, jolloin se katkee ihan pienestäkin nykäisystä, että jos siima kestää vaikka 6 kiloa vetolujuudeltaan ja se osuu kiveen, niin se vetolujuus voi olla 0,5 kiloa tai 300 grammaa. Eli sitä kannattaa tietyin väliajoin tarkistaa ja lyhentää, ottaa 1,5 metriä pois siimaa ja tehdä uusi solmu ja jatkaa kalastusta. Pääsääntöisesti ajetaan siihen penkan päälle ja laitetaan ankkuri siihen ja siitä aloitetaan kalastus. Jos tuntuu siltä, että ne kalat on siellä heittokantamalla justiin, niin sitten voidaan siirtää sitä venettä vähän sinne päin. Mutta kun ajetaan siihen penkan päälle, pystyy hyvin haravoimaan sen koko alueen siitä läpi ja tilanteen mukaan sitten siirretään vähän sitä veneen paikkaa siinä ja mennään ehkä sinne päin, missä eniten tulee niitä tärppejä. Mulla on semmoinen tyyli, että mä oon siinä penkan päällä yleensä sen että mä näen mikä se tilanne siinä on, että onko siinä paljon kalaa vai ei. Että joskus on semmoisia tilanteita, että siinä on käynyt just ihmisiä heittämässä paljon, niin kaloja varmasti on siinä alla, mutta ne pitää suunsa kiinni ja sitten vaan vaihdetaan paikkaa, että katsotaan kortista uusia paikkoja ja mennään seuraavaan paikkaan ankkuriin. Yleensä se tilanne on semmoinen, että 10 ensimmäistä heittoa antaa merkin siitä, että onko siinä aktiivista kalaa vai ei. Siirtyminen on tärkeää ja merikortilla ja luotaimella kannattaa etukäteen katsoa muutama paikka valmiiksi, että voi sitten suorittaa semmoisen reittivalinnan siitä, että mitkä paikat käy läpi siinä päivän aikana. Että
kannattaa vähän tehdä semmoista tutkiskelua siihen etukäteen, niin pääsee niin kuin hyviä suorituksia sillä. Tuulet liikuttaa kaloja. Kaiken A ja O on se, että välillä tuulee eri suunnista, kalat liikkuu eri paikkoihin silloin ja ylipäätään liikkuu. Jos on kauan tyyntä, jotkut paikat saattaa tyhjätä tai kalat passivoituu, että ne ei ota mihinkään silloin. Mutta 2 päivää kovan tuulen jälkeen, niin se on kova sana. Silloin kannattaa lähteä kyllä vesille. Tämmöisenä päivänä tää vetäminen on kyllä tosi hauskaa. On jo, aurinko paistaa ja lämmin, mutta ei oo kuuma ja pieni tuuli ja tuntuisi olevan kalakeli mitä mainioja. Se on vähän niinku, just kun tulee tällaisia reissuja tosiaan, saat jigaamalla kalaa ja sit vetämällä. Niin, jos vaikka ensin jigaasia, joka on vähän rasittavaa loppujen lopuksi kuitenkin, niin sit voit mennä vetouisteille ja istuskella tässä ja juoda kahvia ja syödä eväät. Ja siltikin siinä on semmonen tietynlainen action päällä, että voi tulla kalaa siihen. Ja todennäköisesti se menee aina silleen, että jos sulla on ne eväät mukana, kun sä avaat termarin, niin silloin se kala näkyy. Silloin se on se taikasana. Niin. Onhan kuhauistelu mun mielestä niin uisteluhommista kaikkein nastimpaa. No on kyllä. Jos verrataan muihin, tätä saadaan tehdä tähän lämpimämpään aikaan. Yleensä täällä sisäselillä, kun on lämmintä ja tapahtumiakin tulee aika paljon. Tää on helppoa. Tää on helppoa. Tää on niinku helppoa niinku tähän pystyy kuka vaan tulee pienemmälläkin veneellä ja vaikka soutaa niitä kahta. Monestihan ne soutajat saa enemmän kuin semmoset, joilla on niinku monta vapaa tuolla. On joo. Kyllä mä oon huomannut, että kuhauistelussa niin kyllä se maksimi vapamäärä on tässä justiin 1-4 vavan välillä. Ja silloin kun parvi ottaa, niin usein on joka vavassa kiinni. Aivan. Niin ja mitäs sit jos sulla on 8 vapaisia ja jokaisen ottaa kiinni ja oot yksistäs täällä, niin ei muuta kuin hirveä härry. Nyt taas alkaisi olla kyllä syvyydet kohdallaan. No niin, silakoitakin muuten. Joo, oikeastaan aletaan virittelee sit vehkeitä pyyntiin. Kalahan on nyt pinnassa, että... On tosissaan. Mitäs laitetaan? Laitetaan tänne eka tommosen hiloon, semmosen vähän ruskeasävyisen. Menee tossa 2,5 metrissä tällä puolella sitten. Aika kookas valinta oli. Joo, mä luotan, että täällähän suurkuhaa oot kehunut, että tällä alueella pitäisi olla, niin laitetaan nyt yksi semmonen oikein monsteri sinne pyyntiin. Heti paineita. Puhuu isosta kuhasta, niin kaveri laittaa heti isoimmat mahdolliset valput veteen. Laitetaanko tälle puolelle tää sun suosikkiväris? Laitetaan vaan, toi oli mun mielestä aika vetävän näköinen kyllä tähän keliin. Terävät oli muuten koukut, huomasit. Sä kokeilet aina tolleen. Joo. Kuinka paljon sä yleensä laitat siimaa tonne? Sekin vaihtelee, toiset tykkää laittaa. Toiset tykkää aika pitkällä. Joo, mä laitan nyt suunnilleen, että nämä meidän reunavavat olisi semmonen, kun ollaan päivällä uistellaan, niin vähän pitemmälle, 14-15 metriä. Joo, aivan. Ja sit pistetään tuohon keskelle pari, niin laitetaan ne johonkin 80 metriä. Eihän ne pitemmällä tarvii olla kuhanommissa. Ei kyllä oikeastaan niin. Välillä tulee semmosia tilanteita, mutta nyt kun kuhaa pinnassa ja hyvällä syönnillään, niin aivan. Niin. Oot sä vetänyt paljon semmoista testiä, että sulla on taas kuitusiimat ja sitten olisi monofiilit toisessa vavoissa? Oon mä kokeillut kummallakin. Onko ollut mitään tartuntaa? No vähän sanotaan, että jos on jäykempi vapa, niin mä oon tykännyt käyttää monofiilisiimaa. Ja sitten taas jos on ollut pehmeämpi vapa, niin kun meillä on nyt nämä Workhorsin tämmöiset pehmeät vetovavat, ja sit mä ennemmin oon laittanut kuhahommissa kuitusiimaa. Just. Aivan. Vapa kuitenkin joustaa hyvin ja siima nyt tartuttaa sit kalaa heti varmaan. Eli se menee vissiin vähän silleen, että jos sulla on jäykkä vapa, niin siihen monofiili. Ja sit sulla on vähän löysempi vapa, niin siihen sitten kuitu. Just näin. Se on semmonen niinku perus. Mut kyllä kuhalla on vahvat leuat, kun se kunnolla nappaa, niin, mutta irtoakin aika helposti sitten, jos vähän liian lujalla pitää. Minkäs vaappu sä laitat sille puolelle? Täällä on tämmönen perinteinen tiikeriväri. Tuohon potkurivirtaan laitetaan tää siihen. Ja käännät sen tonne taakse siinä. Joo, mä käännän tonne taakse. Mä katson vaan, että uinti on kohdallaan. Ja hyvin se tuntuu pelittävää. Se on aika mielenkiintoinen uinti näkyy. Joo, laitetaan se sinne. Eli meillä on kaikki nyt vähän erilaisia tuo kuitenkin sit silleen, että
pääsee liikkeelle siitä, että jos johonkin malliin tai väriin alkaa tulee tärppiä, niin vaihdetaan sitten enemmän sen mukaan sitten viaheita sinne taakse lisää. Joo, kun tää on näitä kevään alkukesän ekoja kuhakeikkoja, niin nyt haetaan vähän niitä väreitä tälle päivälle. Vaikka onhan meillä pitäisi olla tiedossa ne, mutta, mutta aina tulee yllätyksiä. Mä oon välillä pitänyt Kateriine-painoa siinä 1,5 metrin edessä ihan sitä varten, että jos tulee likaa. Niin kuin lihankeräjänä. Joo, niin. Just tämmösen, niin nytkin tuli. Jostain pientä leikaria tai jotain se on ihan hyvä. Silloin oli sinilevää justiin, se sinilevä jäi siihen leikariin kiinni. On lihankeräjä siinä edessä, että se on oikein se vielä syvellä, niin moni ihmettelee, että miksi sulla on se paino, niin se on lihankeräjä, jos tulee jotain roskaa. Aivan. Tää alkukauden uistelu on vähän semmoista, että niitä saattaa löytyä ihan eri paikoista kuin normaalisti. Se on just kun jigillä tulee samaan aikaan kuhaa kuin niinku vetämällä, niin se kertoo kyllä siitä, että ne kalat on tosi hajallaan vielä. Osa on pinnassa ja osa on sitten kutupaikkojen vieressä. Joo. Se on aika jännä ilmiö, tosi harvoin käy mun mielestä silleen, että niitä tulee samaan aikaan niinku hyvinkin vielä. Me ollaan nyt tosiaikaisia niinku uistelemassa kesäkuun puolivälissä ollaan täällä. Mä oon yleensä aloitan vasta se uistelu yleensä siinä juhannuksen jälkeen, just, heinäkuun alku. Niin. Oikeastaan heinäkuun eka viikko on ollut mulla se, milloin mä oon kaikkein eniten. Puhutaan aina siitä kudun jälkeisistä ekoista helteistä, että ne olisi niinku parasta vetoaikaa kuin kesässä. Ja kyllä mulla ainakin on osunut kohdalle se juttu. On, että mä oon odottanut aina katsonut, että milloin ne helteet alkaa. Joo. Viime kesänä oli vähän vaikea, että tuli koko kesä helteet. Niin just, aivan. Katos, Kalevi lähetti Asikkalasta tämmösen nilsun meille testattavaksi. Perinteinen papukaija väri. Mitäs tuumit, miten se toimii näillä vesillä? Perinteinen papukaija on kyllä tosi hyvä vieheitä. Kyllä tätä kannattaa uittaa. Musta tuntuu, että aika monen kalamiehen pakista löytyykin tommonen ja niitä saa olla kyllä useampikin siellä. Joo. Monestihan se, että nykyään kun papuväreikin on tullut ihan hirveästi, niin otetaan vaan uusia ja uusia värejä. Niitä milloin on kalastettu, sanotaan melkein sukupolvia ajan, niin moni unohtaa ne värit. Mutta kyllä niitäkin kannattaa näitä perusvärejä käyttää. Niillä on tullut niin paljon kalaa ja kokemusta on. Kyllä toi väri on niinku todistanut itsensä monta kertaa. Varmaan pelastanut monen kalamiehen päivän. Joo. Mulla on kala. Hei, mulla on kanssa. Hei, on. On. Aika nopea kuitti. Aika hyvä kokonaan. Se vei tänne. Tää meni hauskasti. Joo. Se vei tonne sun puolelle vielä. Aika vauraa olonen taas kerran. Niin, et sulla on taas isompi. No ei, mä nyt menen vannomaan. Kuha on tämmönen kiva kesäkala, että näitä on lepposasti otettava. Tarkkana pitää olla, ettei ne irtoa. Se on tosi hauskaa silloin just löytää sen paikan takaisin. Joo. Voi olla vaikka kuinka kauan hiljasta ja sit se unohtuu kokonaan, kun löytää kalaparve sieltä. Tyypillinen parvikala. Tää on taas, näyttää olevan vähän pienempi kuin se sun kala. Ihan hyvä kala kuitenkin. On sun nyt tietysti vähän isompi se taas. Sä oot ihan vieraskureja. Se on ihan kiva. Mä en saa nukuttua varmaan ollenkaan. Mitäs noi sun kelat? Sulla on 4 tommoista samanlaista kelaa tossa. Joo, noi on 6-tonnisen tommosia ihan vetomallia suunniteltu kuha- ja taimenen uisteluun. Aivan. Tosi hyvän näköinen. Joo, ne on tommosia keloja, jotka käy niinku melkein mihin vaan muualle, mutta ei ihan ison lohen uisteluun. Joo, paljon tohon menee siihen? Tuohon menee, yleensä siinä käytetään, jos monofiilista puhutaan, niin 0,35 tai 40, niin menee yli 200 metriä noihin. Joo. Nyt kyllä siinä niinku hätätapauksessa voi jopa lohta. Kyllä voi lohta uistella. Harvoinhan lohi yli 150 metriä syöksyy. Silloin jos on plaanareissa niin ulkopuolella kiinni, niin silloin on pakko olla, kun se matka sinne uistimelle on jo niin pitkä. No, nyt ollaan kuha uistelemassa ja ne on niinku tähän hommaan. Tähän on ihan viimeisen päälle ja suunniteltu nimenomaan tän tyylisen. Joo. Toi vapakin on vissiin vähän niinku tohon pakettiin ihan täydellinen. Toi on niinku vetovapaa, että meillä on nyt kuhauistelussa noin vavat, noin workhorset, niin ne on pehmeitä vapoja. Ja sen takia mä oon laittanut Fajolainin noihin kiinni, että sit saadaan se tartutus sitä kautta. Joo.
tästä on valkoinen kärki tossa, niin mikä se käytännön merkitys oikeastaan? Joissain on oranssi kärki ja toisessa on valkoinen ja onko sillä niinku jotain? No sillä lailla se kärki on, että tossakin on kumpi lasikuituu toi kärki, toi valkoinen kärki, että se ei mene katki, vaikka sä löysit vasaralla siihen tai vääntäisit sen solmuun. Älä liikaa yllytä mua sitten. Mutta tommosen värillisen kärjen merkitys on se, että yleensä kuustelussa niin säkin tiedät, seurataan kärjen liikettä. Nähdään, että onko siinä joku roskamielä, että saappuu hyvin. Ja nykyään paljon taimenta ja lohta uistellaan raksilla, niin se on erityisen tärkeää, että pojat seuraa kärkeä, miten se liikkuu. Ja toi sit kun uistelee hämärässä, niin tuohan näkyy eri lailla. Tuo näkyy eri lailla, tossakin on fosforoitu tuo kärki, että se näkyy sitten hämärässä tosi hyvin. Sehän on siihen sitten vallan maihin. Joo. Kyllä vois muuten jotain napata kiinni. Lähettiinkö me ihan väärää suuntaan, mutta ajaa? Ootko ihan varma nyt? Musta tuntuu, että meidän kannattaa mennä vieläkin enemmän tuonne sisään. Niin mäkin. Koska me saatiin heti se tärppi ja lähdettiin siitä niinku ulospäin. Ja vedellämpö on pudonnut tässä niinku asteen. Mä luulen, että me otetaan vavat ylös ja lähdetään takaisin. Tää on tätä siis lepposaa hommaa. Nyt kun tästä tuli pelkästään juteltua, niin ajettiin kilometriä ja ei huomattu tästä. Huomattiin vaan yhtäkkiä, ettei tuu kalaa. Näin, no se vaan puuttuu. Nastahan tässä. Aivan. Otetaan ylös noin. Joo, näin tehdään. Lähdetään seuraavaan paikkaan. Tässä ei ollut kalaa, niin mennään pari kilometriä sisemmäksi. Katsotaan vähän vedenlämpöä siellä. Näkyykö luotaimessa mitään ja kokeillaan sieltä uudestaan. Joo. Kaksi kilometriä tultiin sisälle päin ja ei saanut kuin ensimmäinen viehe käsiä. Joo, ihan nätti kuhaa. Irtos. Se irtos. Tässä on hyvin kalaa nyt. Ei ollut vielä kun vaappuun laskettiin veteen, niin tärähti semmonen 1,5. Se oli aika hyvä, että se merkkasi tämän paikan meille suoraan. Oli aika hienosti ajettu suoraan kalapaikalle. Melkein plaanissa oli vene, Antti oli niin kuumana, kun laskee vaappuun. Ja mä en ehtinyt edes kääntää sitä vielä menosuuntaan. Tietysti säkin, kun näytit oma ammattitaitoisi, että mä otan tästä yhden tästä kaislikon vierestä ennen kuin aloitetaan kunnolla. Hyvä noin. Mitä sä muuten noista ylipäätään uinneista? Onko sulla jotain valintoja siihen? Pitääkö se olla semmonen hidas, letkeä vai onko tommonen niinku tikittävä? Kumpi sun mielestä on ollut parempi? Se on sellainen homma. Sitten ollaan hirveän montaa mieltä. Että toiset tykkää vähän niinku tikittävästä nopeasta uinnista, toiset tykkää, että sillä on vähän leveämpi hiljainen uinti ja molemmilla tulee kalaa. Se just onkin, että molemmilta tulee kalaa ja silti puhutaan, että tää on parempi kuin tää. Hyvä kuhavaappu. Jos ajateltaisiin sillä lailla semmonen yleisvaappu, niin mä sanoisin, että tuo 11-13 senttinen menee sinne 1,5–2 metriin. Ja väri voi olla sit melkein mitä vaan maa jotain vaan välillä. Nyt ollaan tultu Vesijärvellä Japen kanssa uistelee kuhaa ja tää homma näyttää kyllä jopa aika erilaiselta, mitä mä oon merellä tottunut. No, ei tässä varmaan mitään suuria eroja. Nyt on vaan veden lämmöt sellaiset, että uistellaan vähän syvemmältä kuin normaalisti. Just joo. Mihin syvyyteen me laitettiin nyt no siellä menee nyt 10 metrin molemmin puolin tavaraa. Joo, ja siimaa meillä oli ulkona. Nyt on vapautuspituudet pisimmillään 30–40 metriä jopa. Tosi pitkälle. Ne on pitkälle. Joo. Minkälainen meidän loppuilan kalastussuunnitelma on? Suunnitelma on sellainen, että yritetään tai toivotaan, että kuha lähtee nousemaan vähän ylemmäksi. Joo. Ja sitä mukaan sitten nostetaan pyyntöjä vähän ylemmäksi. Mahdollisesti lyhennetään vähän vapautuspituuksia ja kalastetaan ehkä enemmän
pintavehkeillä, plaanareilla ja niin edelleen. Potkurivirtaa myös. Se, että kalastus on vähän erilaista kuin yleensä, johtuu siitä, että vesi on tosiaankin 25 asteesta ja kuha suosii noin 19-20 asteesta vettä. Mikäs on Kalevin mielipide näin lämpöisissä olosuhteissa, että minkälaista uintia, minkälaista väriä pitäisi hakea? Jaa, siinäpä se olisikin, kun tietäisi sen tarkkaan, että kyllä se ilmeisesti nyt on näillä lämpösilkeleillä niin hyvin pientä uintia täytyisi kai löytää ja aika hoikkaa pientä vaappuakin kai, että värit on taas hyvin pitkälle niin kai järvikohtaisia, että mitä minä olen kuullut näiltä saalismiehiltä, niin kyllä eri järvissä niin on hyvin poikkeavat värit, millä ne aina niitä saa sitten. Tässä on nyt kai tämä Vesijärvi niin vähän semmoinen, että vihertävyyttä kai saisi vaapussa olla mukana ennen kuin siitä kuha erehtyy. Mitenkäs tämä vaapun hakevuus sitten? Kyllähän se kuhalla on myös, että mitä hakevampi vaappu, niin kai sen parempi sitten on, että se siihen hermostuu tai muuten erehtyy sitten. Kuinkas nyt Jape sitten, niin minkälaisia nopeuksia tässä tarvitsisi käyttää? Vaihtuuko nopeudet nyt kun vedet on näin lämpöisiä vai onko kuhalla niin kuin jokseenkin samaa nopeutta, on kylmä vesi tai lämmin vesi? No minun mielestä ideaalein tilanne olisi jos vedettäisiin samanlaisia vaappuja. Koska ainahan eri vaappu tykkää erilaisesta nopeudesta ja ei sitä nopeudesta haittaa näin lämpöisillä vesillä. Mutta ideaalitilanne tosiaan olisi vetää samanlaisia vaappuja. Itse suosin vauhtia 4,2 ja se johtuu justiin siitä, minkälaisia vaappuja mä käytän. Mihin aikoin tätä kuhaa sitten kannattaa niin kuin lähteä pyytämään? Että sinähän varmaan olet ajosta aika selvillä, kun sä melkein ympäri vuorokauden täällä järvellä ajelet. Kyllähän kuhankalastus on yleensä iltapainotteista, mutta päivälläkin saadaan kuhia, ei siinä mitään. Pitää vaan vetää hivenen syvemmästi. Mutta syöntirytmi muuttuu kauden edetessä, painottuu ehkä enemmän alkuiltaan. Sitä ei osaa aina sanoa. Mikä se nyt sitten tuntuu sinusta niin kuin parhaalta ottikeliltä, kun kuhaa lähdetään pyytämään? No kyllähän se alkukaudesta varmaan on se lämmin keli, kun veden pintakalvo lämpenee siihen 19-20 asteeseen. Kuinka tuuli on sitten? Kyllähän kuha selkeästi hyviä syöntirysäyksiä sattuu melko tyynille illoille. Että ei kovin tuulisille ilmoille. Eihän sitä yleensä sanotaan, kun kuhaa lähdetään vetämään, niin kyteltään, että tyyntyykö tuuli sitten illaksi ja kuinka on. Että jos tuuli lähtee yltymään tai rupeaa satamaan, niin silloin ei kai kuha ole niin helppo nousemaan pintaan eikä helppo sitä löytääkään. Joo, kyllä se paikkansa pitää. Kuinkas nyt, kun me ollaan tässä keskellä selkää, niin miten sä yleensä sitten nämä paikat sitten haetko sä kartalta vai ajeletko sä vaan kaijun kanssa ja sillä lailla etsit ne syvänteet ja missä sitten ryhdytään niin kuin varsinaisesti oikein yrittämään sitä kuhaa? Merikortista katsottuna syvänteen reuna ja mieluummin lähellä hyvin matalaa. 4-5 metrin vettä. Siinä se on lääke. Suhtaudun isoihin kuhiin semmoisella tietyllä kunnioituksella, että mä vapautan ne kaikki. Ja luonnollisesti myös alamittaiset kuhat. Ja otan sieltä 40-50 senttisiä kaloja, jotka mä sitten käytän ruuaksi. Ja siinä se sitten onkin. Ja mä toivon, että kaikki muutkin ymmärtää sen, että jigaaminen on tosi tehokas keino kalastaa. Sillä saadaan tosi paljon kalaa. Ja ihmisten olisi hyvä heittää ja laskea takaisin sitten ne kalat, joita he eivät tarvitse. Hyvähän ne on vapauttaa ne kalat. Sitten siellä on seuraavaksi kerraksi sitä kalaa.